Okei, täällä ollaan taas. Siellä Veera laittaa telineitä valmiiksi. Kohta lähtee naiset 30, 400 metriä finaali. Grande finaalen. Tässä matkassahan ei alkueriä ollut, eli tää on suoraan loppukilpailuna. No niin, siellä on varmaan järjetön tärinä päällä ja jännitys. Veeran puheesta sai vähän semmoista käsitystä, että ei ihan ehkä terävimmässä iskussa ole. Että vähän semmoista tota... No, mitä sen sanois? Löysyyttä ehkä havaittavissa. Katsotaan, voi olla, että se tulee tuolta nyt jotain sinne heittämään. Ei se mitään tuu, sinne se menee. Liikuntamyllyssä tosiaan ollaan. Tän näköistä hallia täällä olisi niinku tarjolla. Ei muuta kuin treenaamaan vaan kaaren juoksua ja sen semmoista. Okei, kohta alkaa. Eli tosiaan tässä on 200 metrin rata ja kaksi kiekkaa tullaan vetämään. Tää naiset 30 sarja on tosi tuoreessa, on ollut vasta ihan vähän aikaa. Tulee varmaan tulevaisuudessa keräämään enemmän osanottoa. Toisin kuin naiset 35, niin siellä sitä porukkaa riittää. Okei, no niin, nyt keskittyy. Peukut pystyy siellä kokona tai missä ikinä sit liikuttakin. Jos. Hyvä Veera. Puhalla. Habotti. Joo. Puhalla. Sano nyt jotain. Eikö nyt me ihmetellään sua tässä. Tuolta se sit näyttää, kun vedetään 400 metriä niin pää kolmantena jalkana. Hyvin vedetty. Okei. Annetaan Veeran tuossa puhaltaa hetki ja palataan sit pienen hetken päästä tunnelmiin. Hyvä, yes. Okei. Täällä jatkuu hommat. Palataan kohta asiaan.